CDOn.comista tuli taas paketti. Mitäköhän siellä on sisällä? Kurkataan sinne. No niin, tästä paketista pitäisi paljastua nyt taas pari lisäosaa minun koneeseeni. Näin ja näin. Ja näin. No niin. Mitäköhän täältä nyt tulee? Hienosti pakattu ainakin. No niin, katsotaan sinne täältä ja kaksi tulee sille. Jahas, jahas. Aa, ekstra tuulettimet. Kaksi kappaletta. Joo, ne on kaksi tässä. Kaksoispakkaus Corsair tuulettimia. Quiet Edition. Quiet Edition. Kyllä pitäisi olla hiljainenkin. Tehokas ja hiljainen. Ja sitten täällä vielä tulee toinen juttu. Se on varmaan täällä. Katsotaas. Ahaa. Tästä auki näin. Ja lisää pahvia. Onks tää joku pila? Sieltähän se tulee. Ai kappas vaan, se ei ole missään kopassa. Se on vaan tällainen. Kyllä. Tämä on VD Plex 2 terän kovalevy. Kuvausmateriaaleille, SSD-ohjelmille ja muille, mutta tämä on niiden kuvausmateriaaleille ja kuville ja kaikille sellaiselle ei niin tärkeälle. Tämä pitäisi olla erittäin nopea. Ja tässä on 5 vuoden takuu, eli tämä pitäisi olla myös kestävä. Joo, tommoset tuli tällä kertaa.